se alkaa nimittäin kamerakevät. Hyvät naiset ja herrat, se on kamerakevät. Oi, oi, oi. Ja mulla on täällä vieraana Hatsmats. Artist formerly known as Catsmats, mutta nykyään Hatsmats. Ja sitten Murtsika Antti. Ja tänään me katsottiin ensimmäinen satsi kameraa. Ja me tietenkin aloitimme ihan ensimmäisestä elokuvasta. Mikäs meidän ensimmäinen elokuva nyt sitten olikaan? Gamera, the giant monster. Elikäs tää on mustavalkoinen elokuva ja tää oli vuodelta 66 ja sanoppa sille, kuka sen on ohjaaja? Ohjaaja Noriaki Juasa. Ja sitten tää never heard. Se, mitä me katsottiin tästä boksista, eli tässä mahtavassa Arrowin Collector's Item boksissa, niin tässä on siis tää ensimmäisellä levyllä on tää ensimmäinen elokuva. Myös, niin, siis tässä on japanilainen versio ja myös sitten tämä amerikkalainen versio. Ja me katsoimme amerikkalaisen version, koska se oli pidempi ja siinä oli myös nämä amerikkalaiset lisäkuvatut kohtaukset. Niin kuin joo. Sitten. Joo, mitkä tuo aina tosi hyvää lisää näissä, että se on nähty jo Godzilla-leffoissa, että miten jenkkiläiset taitavat tämän niin kuin amerikanisaation, eli täysin japanilainen leffa saadaan täysin amerikkalaiseksi elokuvaksi sillä, että kuvataan muutamia tämmöisiä niin kuin täysin juonenkuljetuksesta irrallisia vaikka televisio-ohjelmakuvauksia tai jotain tämmöisiä niin kuin random äijien neuvonpitokohtauksia. Niin, sanotaan niin kuin näin, että random äijien armeijakohtauksia, niin, eli siis siellä niitä politiikkoja ja armeijaäijien. Ja, mutta ehkä me voidaan auttaa siitä, mistä tämä elokuva kertoo, eli siis elokuva alkaa siitä, kun se joku tutkimusretkikunta on, oliko se Antarktiksella vai Pohjois-Navalla. Joo, ja sitten venäläinen lentokone saapuu ja pudottaa atomipommin jostain. Ei, itse asiassa venäläinen laivue lentokoneita lentää, joo. Ja sitten nämä jenkkilentokoneet ampuu yhden niistä alas. Ja sitten räjähtää se yliräjähdys niin kuin sen seuraavaksi. Joo, ja sen seuraavaksi sitten napajään alta, niin sitten sulaa jäätä sen verran, että sieltä tulee sitten kameramonster. Mm. Eli tämmöinen... Joka on luonnollisesti jokin esihistoriallinen hirviö sitten satojen miljoonien vuosien takaa. Kuten kaikki tiedämme, niin silloin tämmöisiä näsinneulankorkuisia kilpikonnia eli täällä maan päällä, jotka syöksi tulta ja osas lentää. Niin, ja ne, siis tosiaan kamera osaa lentää sillä lailla, että se menee kuoreensa ja sitten se niin kun, siis jalkojen kohdalla tulee rakettimoottori. Sitten se alkaa pyöriä helvetisti ja sitten lentää paikasta toiseen. Tietysti herää kysymys, että millä tavalla tämmöinen idea on pitchattu niin kuin aikoina. Ja tämä vastaa itse asiassa täällä, että the proposal that got green light came from the team of producers Yoneiro Saito and scriptwriter Nishan Takashi. It was called Attack on Tokyo by Fire Breathing Turtle. Niin kuin, että okei. Tää on niin kuin, vittu, tää on meidän. Kuka tuottaja ei lähtisi tämmöisen pitchaukseen mukaan? Mutta siis ne, jotka ei vielä... Shut up and take my money. Ne katsojat, jotka ei vielä hiffannut, niin siis tää on siis Godzilla-klooni. Eli tää on ihan selvästi tää DAE-yhtiö, mikä tän on tuottanut. Tää on tehnyt kilpailemaan tohon Godzillalla. Ja se oli ainoa näistä Japanin viidestä elokuvayhtiöstä, joka pystyi kilpailemaan tohon kanssa niin kuin tässä erikoistehosteessa. Ja tässä, niin kuin, tää on iso satsaus ollut. Ja siis tää oli mustavalkoinen elokuva ja tää noudattaa aika samanlaisia juonikuvioita kuin ensimmäinen Godzilla-elokuvakin. Eli kamera herää, kamera menee Tokioon, pistää siellä paikkoja paskaksi. Ja... Vai menikö se Osaka? Osaka oli tässä seuraavassa filmissä, mutta mä en tiedä, oliko toi, mikä kaupunki tuossa oli. Ainakin ensimmäisen tuhoa sen jonkun sen majakaan siitä. Ja joo, sit se tuho... kyllä se mun mielestä Tokio on sitten meni. Joo, sit se tuhoa semmoitteen niin kuin maalämpölaitoksen kanssa. Ja, koska kamera hengittää tulta, eli se saa siitä niin kuin energiaa sitten jo. Koska silloin ammoisina aikoina, kun kamera on elänyt niin kuin silloin miljoonia vuosia sitten, niin ilmakehä oli niin täynnä kaikenlaisia rikkipäästöjä ja muita, ja happea oli niin vähän, niin se on oppinut siis hengittämään tämmöisiä niin kuin tulipäästöjä. Kyllä tätä katsoessa siis me opittiin taas paljon fysiikasta ja kemiasta. Ja... Joo, siis nämä on niin... Joo, näitä ei koulussa opi, kyllä niin, täytyy katsoa niin kameramilmiä. Kyllä. Nämä on siinä mielessä hyviä nämä japanilaiset monsterielokuvat, että näistä oppii tosi paljon. Siis joo, kaikkea niin kuin... fysiikan perusasioita. Kyllä, kyllä. Joo. Hei, ja se täytyy niin kuin tähän muistuttaa, siis kamerahan tuli meille tutuksi sillä tavalla, että aikoinaan niin Canal Plus, mä en muista, oliko se silloin Filmnet vai oliko se jo vaihtunut Canal Plus-kanavaksi. Mä oon sitä mieltä, että se oli Canal Plus, koska jotenkin mä muistan sen logon siinä, mikä oli. Aha! Kamera! Ei me varmaan
varmaan haluta liikaa spoilata tätä, niin kuin, näitä tulevia käänteitä, kun me ollaan ne aikaisemmin nähty, niin meillä varmaan jotain hämäriä muistikuvia siitä on. Mutta siis kyllähän tämä niin kuin sarja on äärimmäisen lapsellinen, jopa verrattuna niin kuin Godzilla-sarjalla. Mutta täytyy kyllä sanoa, että tämä ensimmäinen elokuva, niin se etenee hyvällä tahdilla. Siis sitä, että, ja sitten siinä ei ole ärsyttäviä hahmoja, mikä on monesti niin kuin Godzilla-elokuvissa. On vaikka se, siinä oli yksi kilu, niin silti se ei ole kauhean ärsyttävä. Ja se on mun mielestä aina positiivista. Että ja aikamoinen saavutus. Ja niin kuin täytyy vielä sanoa, että se vitun kilu, niin niin mikähän takia se muuten pääsee joka helvetin armeijabeissiin? Kukaan ei kysy siltä mitään, no, että hei, mitä sä täällä teet? Mutta niin kuin näin se tapahtuu. Mutta siis sarjan ekaksi filmiksi ei yhtään huono aloitus mun mielestä. Joo, ei kyllä. Ei. Kyllä se heti sillain niin kuin ihan hyvät fiilikset jätti kohti tulevaa koitosta. Et meillähän on nyt tässä niin kuin ajatuksena, että kun meillä on ollut näitä laatuleffakerhoja noin kerran kuukaudessa, niin tässä on 12 kameraleffaa ja me katsotaan kaksi filmiä per iltamat, ja jos me pidetään se tahti, niin kesän mennessä ollaan sitten katsottu. Joo, ja kuvataan sitten aina video, että tämmösiä on, tässä on tää kamerakevät sitten tulossa. Sanotaan vielä tästä sen verran, että tässä oli musiikkina, se oli se joku The Moons. Ja siinä tässä, okei, mutta tää varmaan koskee vaan tuota amerikkalainen versio, ihan varmaan. Joo, mä tiedän, siis se oli kuitenkin siinä yhdessä kohtauksessa, se oli tämmönen niinku japanilainen tämmönen surf-pop-bändi, mitä mä mun mielestä on nähnyt jossain muissakin japsileffoissa, että on niin kuin silloin 60-luvulla ollut kova juttu siellä, ja se surf-pop-bändi soitti täysin japanilaiselle yleisölle, ja siinä oli se hauska kohtaus, kun kamera oli siis tosiaan hyökkäämässä ja tuhoamassa tätä kaupunkia, ja sitten siellä oli tää bileet, missä ne soitti sitä kamerabiisiä tämmöisessä diskossa, ja porukka tanssi, ja sitten sinne tuli jotkut armeijajengit sanomaan, että hei, nyt kaikki vittuun täältä, näin kamera tulee ja tuhoaa kaiken, ja sitten oli että hei! Ei me lähdetä mihinkään, me jatketaan bileitä ja sitten ne jatkaa tanssimista. Sekuntia myöhemmin se talo tuhoaa. Mutta ei me tiedetä, niin kuin, soiko siinä se biisi justiin. Niin kuin, siis se voi olla mitä vaan, niin. Mitä vaan musaa mutta, siitä. Joo. Tässä lukee pienellä printillä. Mun mielestä me voitaisiin tässä nyt käydä vähän tätä läpi, vähän niin kuin jotain, tiedätkö, näitä Trumpin lausuntoja tai jotain muuta. Että niin kuin, pitikö nämä paikkaansa? No. See, Gamera attack from outer space. Ei se hyökännyt ulkoavaruudesta. Ei se tässä. Sitten see Gamera destroy entire cities. No ei. Muutaman talon se tulos kyllä. See Gamera fight the mightiest nuclear armies. No ei. Ei todellakaan. See Gamera... Lakasiko siinä muuten nukea, siis muuta kuin siinä alussa? Ei todellakaan. Millä ne yritti sitä sitten tuhota? No siis eikö sä nyt muista nähdä? En mä muista, katsokaa hei. Tässä oli vähän se, mä mietin jo tuossa, kun me katsottiin tätä Bargonia loppuun, ja se oli niin menossa loppuun, ja sitten mä mietin, että niin meidän piti kuvata arvostella. Hei, mä en muista enää siitä ykkösestä yhtään. No okei, nyt tulee spoileri. Siis niin tähän filmihän loppuu se, että kamera lähetetään avaruuteen. Niin, mutta ei se hyökkää avaruudesta. No ei, mutta siis se hyökkäisi sitten niin periaatteessa seuraavaksi. Mutta ei, tää no on vähän edelleen. See, Gamera unleash his power and fury against the most destructive weapons known to man. No, siis niin kuin, ehkä ne on niitä ydinaseita, mutta ei niitä oikein ole. Sitten tämä viimeinen se... vielä. See the mystery of the flying saucers solved. Ei. Joo. Siinä oli se, kato kun siinä oli yhdessä vaiheessa, siinä se tosi häilyvästi siihen viitattiin, että hei, niin nyt maassa on nähty tämä kamera, ja sitten täällä onkin nähty myös näitä lentäviä lautasia, ja sitten se vaan niinku paljastui, että se lentävä lautanen onkin kamera. Niin joo, niin ehkä se oli se. Se oli se mysteeri, no aivan joo, totta, olinpa typerä, mutta niin kuin joo. No niinpä, kyllä olit. Kyllä, mutta, mutta kyllä julisteeseen saa vähän pistää väriä. Saa vähän pistää. Se on tosi hieno. Joo, mutta tämä Arrowin, tämä oli todella hyvällä kuvalla kyllä, tosi kirkas kuva, mustavalkoinen kuva, mutta niin kun, siis hyvä, oikein terävä kuva ja kaiken puolin. Ja, no, ääniraitolla puhuttiin englantia, mutta onhan tässä se japsiversio sitten. Ja Extroja nyt en osaa kommentoida, koska niitä me nyt ei katsottu tällä kertaa. Sä voit niitä. Mä voin niitä kommentoida sitten. Kyllä mun täytyy sanoa, vaikka sä oot tämän unboxing jo pitänyt, niin mä oon kyllä häkeltynyt tästä kameraboksista. Siis tää on ihan mieletön. Siis mua vituttaa ihan suunnattomasti, että mä en tätä tilannut silloin heti, kun tästä tuli ensimmäiset Arrowin Early Bird-tarjoukset. Ja se oli joku 120 niin. Sillä ja sitten se näytti siinä mainoksessa, että se on vaan semmoinen paksu Blu-ray boksin kokoinen niin kuin boksi, että se on vaan niin kuin paksumpi Blu-ray-setti. Ja sitten mä olin, että no, aika oikein yhdeltä näyttää. Ei sitä ymmärrä. Siis kyllähän tämä niin kuin vie
ihan ulkoisestikin vielä tota, niin. Niin, jos vertaa vaikka Back to the Future -boksiin, niin come on, niin tää on melkein tuplasti. Ja nämä on siis, siellä on kaksi isoa kirjaa. Sarjakuva-albumi ja niin kuin sitten vielä tonen kirja. Siis kyllähän tää niin kuin vie sitä megalomaanista Criterion Godzilla-boksiakin niin kuin satanolla. Että onkohan niitä nyt täytynyt vähän niin kuin näyttää, että hei, ette te ole ainoita, jotka osaa tämmösiä vituhianoja kaijubokseja tehdä. Niin, ei haittaa yhtä. Joo. Mutta ei mitään. Niin, tämä oli ensimmäinen. Toinen katsottiin. Joo, mutta puhutaan sitä seuraavassa jaksossa. Mutta nyt mä pistän kuule tästä meidän tilaajat, supersäkkitilaajat näkyville. Siellä on kaikkea näitä supersäkkitilaajia, jotka on tilannut Videospace-kanavan. Ja minä kiitän, että katselit tämän kokonaan, tämän jakson. Ja sitten tulee kohta, tulee sitten seuraavasta Gamera-elokuvasta tulee uusi jakso. Tästä vähän joten sneak previewta siihen. Sneak previews! Joten pysyhän kanavalla ja niin vietä hauskaa seuraavaa 10 minuuttia elämättä. No, ehkä maailman paskin lopetus, mutta ei se mitään. Sitten, paska ihminen. Näin on. Mm.